Terve kaikki ihanat katselijat siellä ruudun toisella puolen. Minä olen Kiripperi Game Master ja tämä on taas Please Sprintäkää. Me pelaamme tällä kertaa jotain pelimuotoa, mutta annetaan pelin päättää. Ja nytten minä olen saanut tässä pelissä hyvän uuden aseen. Ja nytten näytän teille, mikä se on. Odottakaa vain. Siitä tulee mahtavaa. Mutta siis, olen huomannut omista videoista, että ääneni on kimeä, mutta se johtuu vain siitä, että tämä minun juttujen tekevät tästä pelistä pelin minun äänestä erittäin kimeän jostain syystä. Mutta nyt näette tässä. Että aikoisin hieno. Ei! Ei, tämä on tämä sama tyyppi. Dark King. Pimeä kuningas. Joka ei minulle pärjää. Tämä oli aika vaikea. Mutta uskon, että tätä pelikartaa ei tarvitse jättää läpi. Tai katkaista. Edellisissä videoissa se on katkaissut siksi, koska minun tässä laitteessani ei ole tarpeeksi tallennustilaa. Mutta miten minä hoidin tuon noin helposti? Onko joku tonttu? Paljon tuo menettää damaksi? No! Niin juuri! Mitä varten tämä kaikki on? Jes. Näin hoidamme tyypit. Todistoja. Meillä energia täyteen. Noniin. Valmiina kulman. Hyppäisikö se vai kuoliko se? Hyppäis vaan. Noin. Tässä semmonen niin. Mitä niin ja toi on? En suostu häviämään tätä peliä. Suostuu se sitä ampumaan sun. Älä kuule karkaa. Ahaa. Miten nyt yritetään? Ei! Tää peli päättyy kohta. Ottakaa sinne. Mä en ehtinyt edes ampua tuolla. Missä vitsi se on niin on? Siellä.
Ota siitä. Vitsit. Ja jos ihmettelette, miksi minä aina teen noin, niin siitä saa aina lisää expäätä. Ja nyt tarvitsisin energiaa. Kukaan ei pääse taloon sisään eikä ole. No kauashan pääsee. Lentäytyminen on aika kätevä. Tulee vastaan yksi. Ette te voi hävitä. Ei taas. Näin hoidamme hommat Keski-Seelannissa. Ehkä. Alkaa olla säippöistä. Meillä alkaa olla ylivoima. Ja 19 näytin varmuudella. Hakmet ei koskaan tiedä paljon jäällä jäljelle. Olisi hyvä, jos tietäisi. Ups, väärä. Onks ne nyt linnoittautuneet tänne? Eivät. Mitäs ajattelet, jos otetaan matsi? Eiköhän toi oo päihittänyt No sieltä. Tämä on väärinpäin. Hei nyt, mitä ihmettä? On paras tapa pelata. Pelaa väärinpäin. Jätä tämmöinen hyvä asia, pelaa väärinpäin. Okei. Mutta tällä kertaa se oli Kiripper Game Master. Ja nyt päätämme tämän pelin. Nähdään seuraavissa jaksoissa. Muistakaa painaa peukkoa ja tilata kanava. Näkemiin!